että nyt mennään kauppaan ostamassa jotain hyvää. Nyt mennään autoon. Nyt mennään. Nyt mennään S-Marketin sisään. Ostetaan hedelmiä ja jäätelöitä. Koji! Menitä sinne. Mä halusin istua. 1 ostos, 2 ostosta, 3 ostosta. Omena, nam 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 nam. Laitetaan omena. Appelsiini. Peruna. Nyt mennään. Banana. Banana, banana. Banana, banana. Banana, banana. 2 banaania. Pitää kiihdyttää. Avocados from Mexico. Persikka. Anteeksi, tarkoitan luu. Pyrinen. Ja en mä voi syödä kaupassa. Paljon ostoksia. Ui, hypätään ostoksin päälle. Vielä 1 ostos. Moi. Päärynät. Moi päärynät. Päärynät on kadonnut. Täällä on kiva. Mä jään ehkä tänne pikkasen nukahtamaan. Laitan pikkasen peitto päälle. Jäätelöosastoon. Juoksi. No. Pitäisikö me mennä tonne? No tänne. No. Nyt otetaan jäätelöä. Kylmä. Hyvää jäätelöä. Hyvää ajelupäivää tänään. Mitä ihmettä? Nousitaan. Kokis. Mä niin paljon tykkään kokiksesta, niin joo. Enemmän sportti olisi parempi. Tyhmä. Viedään tämä takaisin. Tämä kuuluu tänne. No, paljon ostoksia. Vähähän kestää. Tylsää. Nyt tulee meidän ostokset. Aika paljon ostoksia. Ja aika paljon ostoksia. Moikka! Pantilaka!